Moikka taas kaikki ja mä en tiedä, siis mun kaveri soitti tossa äsken, niin sen takia tästä viikossa. Edelleenkin, mitä vitsiä? Nääkin on rikottu tästä vai? Onko tässä edelleen adet niinku vaan sillä trademenillä? Joo, trademenillä on adedet. Cancel. Aloja. Vitsi. Ne on ilmestynyt tänne. Kaksoispiste. Dedededede. Niinku oikeesti. Mä en niitä oo laittanut. Ne on laittanut joku... Joku on varmaan tullut tänne kalastaa. No joo, varmaan. Mä kaloja on jo saanut. Ei ollenkaan paljon. Mä en muista oikein, mikä tää lippu oli. Oliks tää kova koristi vai niinku... Obsidian ja sand dentity. Ihan oikeesti mä en niinku mulla on jotenkin kauhean tylsää silleen. Tiettäkö niinku ei oo silleen mitään pelikaverit, ne on tietenkin. Siinä. Moi. Mitä sä sekoilet Essin alle 9? Miss oot? Siinä, moi. Moi. Ihan sama. Sama. Come on. Jos annan ADD ACC. Lupaatko, että hetkinen. Tännehän tuli joku tsurki. Tai jossain gängissä. Gäng, tsurki, nice. Hehe, tsurki. Moi, tsurpi. Et oo tosissaan, eikö mä sais kirjoittaa? Tsurki. Sano moro juutu. Itse asiassa tubella. Tsurki, sano moro tubelle. Teen live. Mm-hmm.
Tai tilaa. Kaikukaveri. 16. 12 pistettä. Mitä meidän ystävämme surki vastaa, jolla on 4 silmää? Mitä se sanoo? Apua mun luokalle. Varastin sun kaloja vähän. Ei haittaa. Surki on paikalla. Hetkinen. Onko se Essin alla 9 mun kaverin ai? Mä yleen jalkani. Niin oliks se MSG? MSG? Sillä pysty kuvaamaan sillä. Mene sinne MMR 123 maahan. Mä oon kova tuossa kans. MMR 123. Trässä. No. Ropa taas. Hetkinen, en mä halua Redfull.
Joo, kove backgroundit. Lopataan. Kyltiinä. Niin, ja täältä ei saa edes kylttejä. Tuolta itäpuolesta kai sai. Okei, come on nyt. Mulla on itämeitä liikaa. Noin, nyt ei oo itämeitä liikaa. Ups, ei tonne, vaan item. Ja packit. Toi, eikö hetkinen. Mä astan tänne. Ei sitten. Nopataan sit noin ja mä teen tässä nyt paha virheen, mutta mekin. Sitten mä vaan haluun saada kyltin täältä. Ping, ping, ping. Kiitos vihdoinkin. Sitten noin ei muuta. Kyltti. Kaikukameri. Huone. Noin. En tiedä, mitäs mä tein edes noin. Nää kyllä lähtee trassattavaksi. Mun oma huoneeseen, johon mä justiin ostin niitä. Gemillä. Mä olin kaikukamerin huone. Täällä ei ole mitään. Trophies. Mitä vittu? Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? Mulla on yksi kylp. Mm-hmm.
kahvikoneita. Kahvikoneita. Eikö ei ne ollutkaan kahvikoneita? No jotain blokkeja. Oh no, mun puhelimesta on taas loppumassa akku. Come on. Eikö siinä koskaan voi olla tarpeeksi akkua siihen, että pystyn striimata? Ai, mun jalka naksahti. Onko se nyt latautumassa? On. Tähän haitets blokkari. Miksi? Kierrätin kokka. Huomasin. Meillä on kivat pellet tässä. Hei, come on. Nyt.